No heipä hei, se on joulun 15. päivä tänään. Ei ole pitkä aika enää joulua. Heitä kommentteja alas. Mitä oot tekemässä jouluna? Ootko ihan perheen kesken vai onko jotain suuriakin suunnitelmia lähteä lomamatkalle tai jonnekin? En tiedä. Mut tänään keskitytään nyt kuitenkin kalenterin avaamiseen, eli numero 15. Ja lähdetään avaamaan nyt saman tien. No niin, silleen 15 humpsahti auki. Käyttäis kukaan humpsahti sanaa? En mä tiedä. Eiköhän lähdetä avaamaan numero 15. Tää oli itseasiassa vähän ylläri, koska täältä tuli joku kastike tänään, tai chilikastikkeelta. Onko chilikastiketta? Onko kastiketta? Näin purkki aukes. Tää on ihan löysää nestettä. Maistetaan ensin. Haisee pahalta. Maistetaan. Ei tästä saisi lusikkaa tätä, kun tää valuu pois. No niin, bon appetit. Hyi hitsi. No ei oo tulista, mutta on kyllä ihan sieltä. Joo, Varmaan koko päiväksi jää nyt tollanen paha maku suuhun. Nyt lähdetään selvittämään, mitä tää nyt taas sisältää. No, onks ne niinku laittanut tänne loppupäähän oikeesti näitä jotain niinku huonoja? 15. päivä. Salsero jää. Xmas Angry Edition. Tomaatti, medina, jalapeno, paprika, lime, intiaanisokeri, sipuli, valkosipuli, suola. Ilmeisesti siis joku niinku salsakastike, mutta ihan sikahuonon makunen kyllä. Ei ollut kyllä omaa mieleen nyt yhtään. Ei ollut tuline. Tai no joo, vähän tuline. Olisi nyt jotain chiliä vähän niinku nimeksi laitettu, mutta Ei ole hyvä. Huono päivä aloittaa päivä 15, mä sanon. No, mut kiitoksia hei, jos katsoit tän videon, muista heittää tykkäystä, muista tilaa kanavaa, laita kello päälle. Ja mä nähdään taas seuraavan videon merkeissä. Se on moi.